No niin, otetaan se täällä oikein päin. Näin, noita voi käyttää noihin shortteihin, lyhkäsiin videoihin, noita pystyvideoita. Siellä näkyy mastovalot, punaisena vilkkuu ja sitten siellä on kuutamo. Tässä on mun valot, mitä on ulkona. Ei ole muuta valoa. Ei ole katuvaloja, ei ole mitään muuta valoa kuin linkki, netti, mikä tämä nyt on. No, masto kuin masto. Tietoliikenne, masto. Miksikä niitä mastoja muuten sanotaan? Joo. No, ne nyt mahdollistaa tämän netin ja kaiken käytön. Ja sitten siellä on kuutamo. Sä katsotaan, että zoomaanko tämä yhtään. Zoomaahan se sitä kuutamoa sinne noin. No niin, täällä sitä ollaan. Hieno kuutamo. Tonne noin. Pilvien taakse vähän lipuu. Mä laitoin täältä muualta valot pois, niin täällä ei niinku näy varmaan kunnolla. Mutta täällä sitä keittiötä pitäisi alkaa tekemään, pesemään. No niin, ehkä se enti sitten. Pistetään muuten tämmöisen normikuvaksi. Nyt mä vastaan just. Joo, tänään tulin tänne. Ja nyt olisi sitten huomisesta tarkoitus alkaa tekemään tätä siivoustyötä täällä sisällä. Ulos mä en varmaan kovin paljon nyt kerkee, kun pitäisi saada täällä. Ensimmäisenä ajattelin aloittaa tuosta seinänurkasta. Pesemisen. Mä pesen sen maalaripesulla. Ja sitten siirrän tuolta tavaroita sinne, jotta mä saan pestyä tuon nurkan tuosta noin. Ja sitten mä alan koko tuohon kirjahyllyä ja laittaa sitä. Mutta mun pitäisi keksiä, mitä mä teen tälle keittiölle. Menisikö jonkun aikaa tällä keittiöllä, vaikka tämä on tosi huonossa kunnossa, eli nyt vaan pesis sen perusteellisesti ja sitten myöhemmin vaihtaa tähän keittiökalusteet ja tekee, koska mä haluaisin tietysti tehdä myös lattian tähän uusiksi silloin. Joo, mietittävää, koska sitten on myös hommia kaikissa muissakin tiloissa, niin, että jättääkö tämän keittiöremontin vähän myöhemmäksi ja menee ensi kesänä katolla naulojen tiivistämistä tai vaihtamista ruuveiksi ja rännit ja seinän puhdistamista ja kaikkea tällaista. Homma riittää. Niin ja saunat kuntoon. Joo, vaikka mitä. Sen takia miettiä, että jos nyt vähän aikaa sietäisi tätä keittiötä ja sitten saa vaan tästä näitä ylimääräisiä juttuja pois, niin sitten tekisi myöhemmin tähän uuden keittiön. Tämmöinen päivitys tänään. Tänään on muuten 26. päivä, 3. tiistai, kun tänne tänään ajelin ja täällä tänään sitten olen.